kyllä huonosti kävi. Toivoin synttärilahjaks, sai koneen ja sai vaan iPadin. Työskentelen palkanlaskijana, vihaan pomoani salaa, se palkkani laski alaspäin. Onneks laina lyhennyksin varaa, on mersumille ajaa, veneellä pääsee kalaa. Mutta tämä tietää silti ankeampaa huomista, koska joudun luopumaan nyt huorista ja juomista. Laadukkaista kai se halvempikin viski menee. Parattava meininki. Onko täällä joku jo vaan kuullut meikäläisen ensimmäisen sinkun eli tanssien kuulija? Onko kukaan kuullut? Ei, ei. Mun on vähän hankala tanssia, kun tässä on tää johto niin lyhyt ja muutenkin mä hengästyn ja joudun räppäämään. Niin tanssikaa te perkele sitten menemään. Tanssien kuulijan tämän ihmiskokemuksen. Nyt sulla taas lähtee. Edellä mainittuja, eikä mitään muuta. Ja niin sanotaan, että tyhjästä on paha nyhjästä. Mutta ne luo yksin oikeudella rahaa tyhjästä. Kiteytetysti homma menee näin. Luovat velan verran uutta rahaa, jonka lainaavat eteenpäin. Mut se jää siihen, ne ottaa siitä korkoa. Se on itse oikeutettu, hienostunutta sortoa. Väkivallan muotoa, korokisko takka valtaa. Vaidon välin, että nytpä raha onkin valtaa. Vaikkei sitä haluu, itselle myöntää taju. Tällä mekanismin raha luojille se valuu. Maailmanlaajuisesti systemaattisesti siksi kutsutaan planeetan energiaa vampyyriksi. Ja nyt on markkinat, miks, miks, miks? Maailma on mullimalle, miks, miks, miks? Paha kuorma tahtoo hallita, rahan luoja, rahan haltija tahtoo vahvita. Ja nyt on markkinat, miks, miks, miks? Maailma on mullimalle, miks, miks, miks? Paha kuorma tahtoo hallita, rahan luoja, rahan haltija tahtoo...